purku on heikonlainen, joten kiekko jää alueelle. Maalin takaa kulmalla Oksanen vetää! Siinä tarjotaan lihiskau kaikilla mausteilla. Ja sen Emil Oksanen kyllä ottaa ja pureskelee kerta linttuulla. Kiekko pömpeli ja peli 3-2 kiekko Vantaalle. Kyllä oli upea syöttö ja vielä upeampi. Kiitos siitä, kun kiekko löytää tiensä. Ja onko se nyt? Kyllä se on. Se on Jaakko Kuusisto, joka saa näin sen 100. pisteen. 100. piste Kuusistolle täyteen. Se on hatunnoston paikka. Ja on hyvä veto. Se lauotaan takaisin siihen kulmaan ja kiekko talteen.